No niin, täällä vilikkuu jo valot sinisenä ja tuossa nyt ostinaattuna mä panin nuo yleismittarin johotkin kiinni ja katsotaan, että saahanko me. Nuu se käyttää releettä kiinni. No. Eli toimii, ei muuta kuin kaappia kassaamaan ja tekemään. Täällä on tämmönen turvakaappi, ihan aikaviivekaappi, missä on nyt sitten Apple-avaimella tämmönen lukko, missä on tuolla solenoidi, joka mahdollistaa sitten tämän upload-avaimen kääntämisen. Ja siinä on tuolla piirilevyllä sitten potikat, missä on aika viiveellä ja näille säädöt. Ja siellä on sitten nappuloita ja ledivaloja tuonne keulille. Niin. Ja siellä on sitten virtalähekotelo. Eli tässä tuli sellainen kauko-ohjattava kassakaappi, tai nyt ihan kassakaappi, mutta turvakaappi kuitenkin. Tämmöinen tästä olisi tulossa.